Sama filosofia vielä, jos viittit. Pystytkö kertoa? Mä löin vetoa, että hän puhuu erittäin sujuvaa ruotsia. Niin. Mä haluan. Mikä tässä oli se filosofia? Vastaavasti ruotsalaiset. Itse asiassa me ollaan just opiskelijoita ja meillä just kipattiin ruotsin tunnit tän takia, tän risteilyn takia. Mä voin lähettää tää niinku oikeesti meidän opettajalle. Opettaja on niinku hyvin innoissaan tämmöstä. Sanot sille opettajalle suoraan äänet, jotta ottaa selville mikä ruotsalainen on ja mikä on suomalainen. Niin, mutta kun se kovasti yrittää meille saada, se on oikeesti lempeä opettaja. Propsit nyt meidän opettajalle. Teidän ruotsin opettajalle? Joo, ruotsin opettajalle. Mut mitä mieltä sä tästä ruotsin kielestä? No en minä kyllä sitä opettelisi, jos on jo pakko. Mutta mitä jos on pakko opetella? Et pääsee läpi koulusta. Mitä mieltä siinä? Mitä sä vastaat tähän kysymykseen? Voihan sitä opetella ihan huvikseen. Mut mitä jos meidän on pakko opetella tätä kieltä? En kyllä suosittele. Mut siis, onko tää sun filosofia, että Ruotsi on paska maa? Oh. Se on saletti. Kuinka paska maa se on? Täysin. Totaalisesti. Ihan täysin? Täysin. Totaalisesti. Ok. Nyt sä oot asunut 30 vuotta Ruotsissa. Vai mitä sä? Yli 30 vuotta. Yli 30 vuotta? Ja jos sanotaan näin, että se mutteri mikä suomalaisella on löysällä, niin se ruotsalaiselta puuttuu. Mun mielestä tää oli aika hyvin tiivistetty. Se oli kiteytetty. Se oli muista kiteytetty todella hyvin. Kiitoksia.